Hei, olen Tuomas Salminen Medidyno Oy:stä. Tämän videon tarkoituksena on opettaa teille, miten Zoll AD Plus defibrillaattori saatetaan käyttökuntoon. Zoll AD Plus defibrillaattori toimitetaan valmiiksi ohjelmoituna ja sen käyttökuntoon saattamiseen sinun tarvitsee kiinnittää defibrillointielektrodit sekä paristot. Elektrodien kiinnittäminen tapahtuu niin, että otetaan kansi auki ja kiinnitetään elektrodikaapeli sille tarkoitettuun paikkaan. Tämän jälkeen elektrodi asetetaan siististi kannen alle ja kansi päälle. Varmistutaan, että väliin ei jää mitään ja sen jälkeen klipsastaan kansi kiinni. Kas näin. Paristojen vaihtaminen tapahtuu aukaisemalla takakansi, käyttämällä esimerkiksi pyörän avainta tai jotain muuta litteä päistä työkalua. Takakansi auki ja Zoll AD Plus defibrillaattorin mukana tulee 10 paristoa. Asetetaan ne paikalleen. Aikuisen defibrillointielektrodit. Ja nyt odotetaan laitteen ohjeita. Jos paristot ovat uudet, paina painiketta. Ja painetaan painiketta. Takakansi paikalleen ja laite on käyttövalmis.